Ja nyt sitten pyydetään paikalle perussuomalaisista eduskunnan miesverkoston jäsen, kansanedustaja Juho Eerola. Hyvät ystävät, kiitokset siitä, että olette saapuneet paikalle, ja erityiskiitokset Isät lasten asialla järjestölle, joka on tehnyt tämän päivän mahdolliseksi, kuten myös kaikki muut järjestöt, jotka ovat edustettuina. Kun avioerojen ja huoltajuuskiistojen määrä on kasvanut, on lapsen vieraannuttaminen toisesta vanhemmasta ja siihen liittyvä huoltokiusaaminen samalla noussut vakavaksi ilmiöksi Suomessa. Tässä tasa-arvon mallimaassa valitettavasti vain avioerojen yhteydessä esiintyjen huoltajuuskiistojen kohdalla vanhempia ei aina kohdella yhdenvertaisesti. Oikeusistuimet ja sosiaalityöntekijät asettuvat näissä tapauksissa lähes yksinomaan äidin puolelle. Oma henkilökohtainen kokemukseni on se, että vanhemman tyttäreni äiti kaappasi lapseni yhteensä yli 2 vuoden ajaksi ulkomaille. Oikeus tuomitsi tämän äidin lopulta ehdolliseen vankeuteen rikoksesta nimeltä lapsikaappaus. Mutta myönsi samalla yksinhuoltajuuden äidille sillä perusteella, että lapsi oli vieraantunut isästä eli minusta. No totta kai oli vieraantunut, kun oli yli 2 vuotta systemaattisesti vieraannutettu. Kun tämä oma tapaukseni vuodenvaihteessa vuoti julkisuuteen, kiitos iltapäivälehdistön, sain runsaasti yhteydenottoja ja palautetta. Tajusin, että en todellakaan ollut ainoa isä tässä maassa, joka oli menettänyt yhteyden lapsensa siksi, että äiti oli systemaattisesti vieraannuttanut lasta isästään. Meitä olikin kymmeniä, sitten satoja ja kohta tuhansia isejä, jotka ovat aivan kunnollisia suomalaisia miehiä, mutta jotka viranomaisten ja lainkäyttäjien epätasa-arvoisten asenteiden tähden eivät saa oikeutta, normaalia oikeutta perhe-elämään. Hämmästyttävää on ollut havaita, että Suomen oikeusistuimissa työskentelee tuomareita, jotka säännönmukaisesti ratkaisevat liki kaikki huoltajuuskiistat äidin eduksi. Ei auta, vaikka isällä olisi toimeentulo ja turva tarjolla. Äidit ovat jääneet toiseksi käytännössä ainoastaan niissä tapauksissa, kun ovat olleet kodittomia narkomaaneja, eikä ihan aina silloinkaan. Olen miettinyt, mikä äläkkä nousisi siitä, jos tilanne olisikin toisinpäin, tai jos jotain seksuaalivähemmistöä tai etnisiä ryhmiä kohdeltaisiin joissakin oikeustapauksissa joidenkin tuomareiden toimesta yhtä epätasa-arvoisesti kuin suomalaisia miehiä nyt kohdellaan. Suhtaudun skeptisesti esillä olleeseen Follo-mallin, jossa huoltajuuskiistoja ei enää ratkaistaisi käräjillä, vaan eräänlaisten neuvonpitoistuntojen kautta. Isien ja lasten tilanne ei järjestetyissä koeistunnoissa ole parantunut, vaikkakin oikeusistuinten kuormitus on keventynyt. Isät lasten asialla -järjestö on listannut 7 vieraannuttamiseen ja huoltokiusaamiseen liittyvää tavoitetta, jotka on syytä vielä kerran tässä nyt toistaa. Eli 1. Vieraannuttaminen on sanktioitava. Toisekseen huoltokiusaaminen on tunnistettava ja estettävä. Sitten 3. nykyistä lakia on noudatettava myös käytännössä sekä lain puutteet ja tulkinnanvaraisuudet pitää korjata. 4. Viranomaisten toiminta, koulutus ja valtuudet on muutettava ja isien heikko asema parannettava. 5. Tapaamisongelmissa niin sanotun lähihuoltajan osuutta lapsen kieltäytymiseen näistä tapaamisesta on erityisesti tutkittava. 6. Vanhempien kohtelun yhdenvertaisuutta ja vanhemmuuden tasavertaisuutta on valvottava nykyistä tehokkaammin. Ja viimeinen vaatimus, tutkimusta lapsen huoltoon ja tapaamisiin liittyvissä asioissa on lisättävä. Hyvät ihmiset, nämä on hyviä ja oikeudenmukaisia tavoitteita.
Näiden tavoitteiden pohjalta olen nyt laatinut lakialoitteen, jossa lakia lapsen huollosta ja tapaamisoikeudesta muutettaisiin tasa-arvoisempaan suuntaan. Olen antanut lakialoitteeni tälle mainiolle Isät lasten asialla -järjestölle tutkittavaksi ja kommentoitavaksi. Kun olen sieltä saanut kaipaamani palautteen, jätän aloitteen tänne taakse eduskunnan koneiston käsiteltäväksi ja toivon siihen mahdollisimman monen tasa-arvoa kannattavan kansanedustajan nimeä alle, erityisesti ne, jotka on täällä minun aikaisemmin asiasta puhuneet. Erityiskiitoksen haluan antaa Vasemmistoliiton kansanedustaja Kari Uotilalle, joka jo edellisellä eduskuntakaudella on tehnyt tästä aiheesta oikeansuuntaisen kirjallisen kysymyksen. Kiitos.